Tervehdys kaikki. Täällä on Minimi 43 unboxauksen parissa tällä kertaa. Ja niin kuin kuvasta näkyy, tänään meillä on unboxattavana Creative Fatality. Tämmönen headsetti. Jouduin ostamaan uuden, koska nykyinen hajosi. Joten eiköhän lähdetä sitten availemaan tätä. Katsotaanpas, kuinkahan tämä aukeaa. Täältä availlaan. Tuosta tuo, noin ja tuolta. Oiskohan se nyt siitä sitten auki ja noin. Saadaan täältä tuote ulos. Jos saadaan. Kyllä vain. Ja tosiaan tästä pakkauksesta voisin sen verran sanoa, että aika hyvin tämä on pakattu. Hyvin tuote on esillä tässä laatikossaan. Ja tämä on mukava ominaisuus tässä, että tästä näkee sitten tämän tuotteen, mitä ostaa, mutta tämä boksi siirretään syrjään. Keskitytään nyt sitten itse tähän. Siellä on headsetti, mikki ja takana on niin paljon johtoa. Kyllä. Sitten täällä on tietysti manuaali, mutta tällä emme varmaan tee mitään. Eli itse tärkeimpään sitten, eli tähän laitteeseen, mikä, sanohan nyt, tämä viritelmä, joka myös headsettinä tunnetaan, aivan. Ja, saako niitä kaapeleita kaikkia läpi? Saa, kyllä. Tuolla, ja sitten on tämä, mikki, kyllä, siinä, ja sitten tämä. Ja noin. Tämä on hyvin kevyt, aika pienet nämä kupit. Pieni kuppi koko. Oh snap. Ja mikki kiinnitetään tähän näin. Se on hyvin mukavasti siinä. Siinä on tuo tuulisuoja, mikä on plussaa. Nämä kääntyy. Vaikuttaa ehkä vähän pieneltä, mutta ei se mitään, ei se mitään. Ei minun pääni mikään maailman suurin olekaan. Sitten nämä liitännät täältä. Hetkinen, mitenkäs sinut on? Noin. Ja siinäpä se tuote nyt sitten olisikin. Oho, onpahan pitkä johto. Tässähän tämä nyt kokonaisuudessaan on. Veitsi pois, sitä emme enää tarvitse. Eli hyvin mukava tämmönen headsetti. Ja me nähdään ihan kohta, mä teen tommosen. Siinä on muuten tämä, hetkinen, tarkentaako se? Mikki on off. Ja tietysti volume. Ja sen saa tuosta paitaan vaikka kiinni. Tai mihinkä nyt haluat sen kiinnittää, mutta mä teen tästä vielä vertailun äänenlaadusta tähän minun kameran äänenlaatuun ja sitten tuohon entiseen SteelSeries headsetin äänenlaatuun, että minkälainen ero niillä on, joten näemme aivan sekunnissa. Ja tältä kuulostaa tämä SteelSeriesin headsetin mikki, eli tämä minun aikaisempi. Sori, join kahvia. Eli tältä kuulostaa tämä aikaisempi headsetti, tai tämä mikrofoni. Ja pikku hetki vaihdan tuohon
toiseen. Ja tämä on sitten tämä uusi headsetti. Tältä kuulostaa tämän ääni. Ja niin. Eipä mulla nyt oikeastaan tämän enempää asiata nyt sitten ollut, että se oli sellainen unboxausvideo. Jos pitäis vielä nyt äkkiseltään mielipide tästä headsetistä sanoa, että tässä on pienemmät nämä korvakupit. Tässä on pienempi kuppikoko kuin tuossa SteelSeriesin headsetissä, mutta ei nämäkään huonolta tunnu. Hyvin tämmöset mukavan oloinen headsetti kaikin puolin, ei mitään vikaa. Ja eiköhän me tehdä niin, että tykätkähän tästä videosta, jos tästä oli teille jonkinlaista apua. Jos olette jotain uutta headsettiä ostamassa, niin suosittelen kyllä nyt.